Tuli se uimakoppiin, tuliko? On kuule kaapu vähän sellainen niin kiellettyä, mutta tää on vähän tämmönen, ja täällä on valoja kaikki. Tosi valoja. En tiedä, onko se alun perin kuulunut uimakoppiin, vaikka hän silloin on tällä väliin. Tämmönen tänne nyt on rakennettu uima. Mies kaapu pois. Onko siinä oikein tuo uimakoppi vai onko se? Luet tuosta ovesta. Ylö, ikkunan päältä. Uiminen omalla vastuulla. Kyllä. No niin, tänne päin palataan takaisin. Mennään kaapu takaisin.